Tervetuloa Veeti Härkösen seuraavaan ja ensimmäiseen itse asiassa veitsiesittelyvideoon. Tällä kertaa meillä on erityisjakso, joka käsittelee karambetteja. Olen kerännyt aikaisemmin veitsiä, mutta olen päättänyt, että olen nyt halunnut alkaa karambeihin. Tänään meillä on esittelyssä Cube-mallinen, upean näköinen karambitti. Ja sen erikoisuuksia ovat oikein ergonominen ja kovamuovitettu pinta. Lisäksi siinä on lippi, jonka saa helposti laitettua vaikka housujen sisäpuolelle taskuun piiloon. Ja karambittin siinä on erinomainen lineaarinen lukitussysteemi. Ja tämä tarkoittaa sitä, tämä rattaan näköinen pallo, että tietää, että veitsen hamarapuoli on sillä puolella. Okei, voidaan avata seuraavaksi tää karambitti ja katsoa vähän miltä se terä näyttää. Jos sen haluaa nopeasti lukitettua, niin vedetään vaan tästä auki ja se on siinä. Terähän on oikein upea ja helvetin terävä. Terä saa mukavasti turvallisesti kiinni ja jälkeen se saa näin. Mikä tekee karambitista oikein, sitä voi käyttää näin.